Terveystaloustiede on taloustieteen osa-alue. Siellä sovelletaan taloustieteen menetelmiä terveyden ja terveydenhuollon tutkimiseen. Ja semmoinen yleinen kiinnostuksen kohde terveystaloustieteilijöillä on se, että miten tämmöiset rajalliset voimavarat käytetään oikeudenmukaisesti ja tehokkaasti sosiaali- ja terveydenhuollon toimialalla. Meillä on tutkimuksen alla sellaisia teemoja kuin lasten ja nuorten palvelujen kustannukset, vaikutukset ja kustannusvaikuttavuus. Me tutkitaan samasta näkökulmasta myös liikunnan kustannuksia ja vaikuttavuutta. Me tutkitaan ikääntyneiden palveluiden kustannuksia, vaikuttavuutta ja kustannusvaikuttavuutta. Ja jossakin määrin tehdään myös tämmöistä lääkkeiden taloudellista arviointia, eli kuinka paljon lääkkeet maksaa ja minkälaisia terveysvaikutuksia niillä saadaan. Ja sitten toinen sellainen iso alue, mitä me on tehty, on se, että meitä kiinnostaa myös sosiaali- ja terveydenhuollon markkinat. No ennen opintoja mä olin töissä terveyspalveluja tuottavalla yrityksellä ja mä olin just valmistunut tradenomiksi. Ja aloin sitten heti valmistumisen jälkeen niin tutkia jatkokoulutusmahdollisuuksia. Töiden kautta kiinnostus sote-alaa kohtaan oli kasvanut ja terveystaloustiede vaikutti mielenkiintoiselta ja vastasi täydellisesti omiin mielenkiinnon kohteita. Lisäksi työllistymismahdollisuudet aika laaja-alaiset. Opiskelu avoimessa yliopistossa on paikkakuntariippumatonta ja se on aikataulullisesti hyvin joustavaa. Voit valita avoimen yliopiston opintotarjonnasta yksittäisiä opintojaksoja tai perusopintokokonaisuuden kehittääksesi ammatillista osaamistasi tai pätevöityäksesi työtehtävissä. Avoimessa yliopistossa voi opiskella myös tutkintotavoitteisesti, eli aloitat opiskelun avoimessa ja siirryt sitten tutkinto-opiskelijaksi yliopiston puolelle.